Pientonisesta tuo meidän työhyvinvointi, niin onko myyntitiimini miten energisoitunutta ja hyvää tässä keväällä? Tällä videolla näytän kuinka... Tällä videolla näytän. Tällä videolla opetamme. Ohjeista. Punnius huikkas, että se meinaa kurkata tossa tuoreimmat ENPS-kyselyn tulokset. Mä oon kuullut vähän huhuja, että se ENPS on noussut. Mä veikkaan, että +7. +17. Plus 30. Ei se ainakaan hirveästi nouse. Plussan puolelle. +5. Onko tämän positiiviseen suuntaan tässä ollut menossa? Plussan puolella tullaan varmasti olemaan. Mie luulen, että me ollaan aika lailla samoissa. Vuosi sitten meidän ENPS oli vuoden alussa +5, joka oli romahdus sieltä aikaisemmista vuosista. Sen jälkeen meillä oli seuraavassa pulssi, eli tämmöisessä lyhyessä mittauksessa ENPS oli laskenut -12, eli se jatkoi sieltä syöksyä alaspäin. Siitä me oltiin vähän, että hetkinen, että me ruvettiin tekemään näitä tekoja asioiden parantamiseksi, että mikä sitä tämmöinen miinusmerkkinen täällä on. Kun se ensimmäinen luku tuli se miinusmitali, niin se tuntui kuin olisi lapiolla lyönyt päähän. Että perkale, että mitä me nyt on tällä tepeksitty. Jonka jälkeen me saatiin sitten loppuvuoteen nostettua käyrä ylöspäin, päästiin 0 ja nyt +4. Ja sitten me ruvettiin vähän katselemaan, että mikä tämä ENPS oikein edes on ja miten tämä nyt on ihan mahdollista tällä tavalla näin kyykkää. No sehän lasketaan sillä tavalla, että kuinka todennäköisesti suosittelisit yritystä tai työnantajasi. Niin se ottaa ne kaikki 7 ja 8 ja heittää ne roskikseen. Sitten se ottaa 9 ja 10 yhteen pinoon. Sitten se ottaa 6 ja kaikki sen alla olevat yhteen pinoon. Sitten se katsoo, että kuinka paljon suhteessa on 9 ja 10 ja 6 ja 5 ja 4 ja 3 ja 2 ja 1. Jos siellä on yksikin enemmän täällä 9 ja 10, niin se on plussan puolella. Jos siellä on yksikin enemmän 6 ja alle, niin se on miinuksen puolella. Se skaala vielä, millä se tulee se, niin se on siis -100 +100 se arvosana. Et esimerkiksi nyt vaikka se meidän arvo 4, niin se on plussan puolella. Eli yli puolet meidän työntekijöistä on antanut 9 tai 10 arvosanaksi kuin 6 tai alle. Paitsi sitten me ei ota huomioon niitä 7 ja 8, jotka oli heitetty pois, koska mitä niillä nyt tekee. Jos minä olen tyytyväinen johonkin juttuun, niin minä laitan herkkään 8 vaikka. 8 jos minä vastaan, niin se on hyvä palvelu. Niin sekä itse, jos yksi laittaa 0 ja kaikki muut laittaa 8, niin se on joku -100 sitten varmaan. Outomittari. Tai niin kuin hyvin herkkä niin kuin yksittäisten ihmisten mielipiteille sen takia, että tosi paljon meillä menee yli 1/3 siihen keskiosaan, siihen 7 ja 8. Että niin kuin kouluarvosana olisi ihan erilainen arvosana kuin tämä ENPS. Ehkä. Mie en ole nähnyt unni ikinä niin innoissaan kuin silloin, kun siellä päivän päätteeksi pääsi laskemaan kouluarvoa. Minä en malta lähteä töistä. Minulla on kiire. Pitäisi hakea lapset. Minä en malta. Minun on pakko laskea. Kävin miettimään niitä ENPS. Kuule, kävin miettimään niitä ENPS. Mutta että silloin nämä niinku ihan huippulukemat 76 ja 85 ENPS, ne on tuommoista 9 ja 9 plussaa. Sitten 58, mikä oli sika hyvä, se oli 8,5, noin niin kuin suunnilleen. Sitten 5 on sekin 7,5, -12, sekin oli kuitenkin vaan 7. 0 on 7 plussa ja 4 noin niin kuin 7,5. Niin sitten niin kuin semmoisesta niin kuin 9 7,5, niin on sellainen, että kyllä siinä jotakin on tapahtunut. Eihän ihan niin kuin nyt hikipinko enää ole. Ei ihan hikarilla mennä, mutta ei se kuitenkaan sellainen, että nyt on tarkkiksella. Me ollaan Nikon kanssa kuin pikkupoikia katsomassa työkoneita. Tällä ne meidän päivät mennään. Ei me muuta ehditä tekemään. Ei. Täällä näitä koneita meillä on, mitä me voidaan Nikon kanssa ihailla aamusta ilman. Me ei kerätä kotona edes käymään. Miksi tää on väärinpäin? Olis tää niin väärinpäin tää kaveri käyssä? Nää on väärinpäin täällä nää... Nuo, tää on taas kuvannut minulta.
minun mielestä meillä on hyvä meininki täällä koko ajan. Että ei sillä, että mitä se lukema on, niin ei sillä minun mielestä ole mitään merkitystä. Tavallaan jotenkin tuntuu, että on tehty paljon asioita ja asiat on mennyt eteenpäin ja se semmoinen just semmoinen yleinen fiilis, minkä niin kuin aistit ja tunnet sillä, kun meet ja juttelet ihmisten kanssa, niin on parempi. Ja sitten silti se ENPS on huonompi. Se ei niin kuin kohtaa. Ollaan oltu kyllä tehty osamme, mutta ei voi kyllä siitä ainakaan ketään niin kuin syyttää, ettei olisi niin kuin kova yritys saada asioita eteenpäin. Eihän myös sen takia tehdä sitä kyselyä, että me saataisiin niin kuin parempi arvosana, vaan me tehdään sen takia, että me saataisiin oikeasti niin kuin mustaa valkoisella hyvää palautetta, että mitä meidän pitää edelleen parantaa ja missä näkyy. Sehän voi myöskin olla, että minusta tuntuu, että me ollaan tehty nyt hirveän suuria tekoja ja sitten tuolla niin kuin porukka ajattelee, että en ole huomannut vielä päivittäisessä työssä ollenkaan. Siis tuijottaisi enemmän ehkä sitä ihmistä, että minkälainen fiilis porukalla on töissä ja kuuluuko naurua kuinka paljon päivässä. Että se kertoo ehkä enemmän kuin se ENPS verraten vanhaa. Miksi sitä verrataan johonkin 5-6 vuoden takaisin asiaan, koska ei semmoista yritystä enää olemassa. Se on vaan fakta. Sekin. Nimi on ja siis johto ja kaikki, mutta kyllähän totta kai meitä on tullut tänne paljon lisää väkeä. Ja... No niin, voidaan. Sittenkö tuon perään täältä hanasta, viimeisestä hanaa, niin otettaisiin irti, jos se lähtisi. Hei, se lähtee, mutta oli paremmin, jos kääntää oikein se suuntaan. Tämä reality, niin mitä tämä on sulle opettanut? Siis opettanut ehdottomasti se, että kyllähän tässä niinku kaikki ei ole aina sitä, miltä näyttää. Ja tavallaan ehkä se, että pitäisi muistaa oikeasti jututtaa ihmisiä ja eikä olettaa. Ehkä se on niinku semmoinen suurin viisaus, jos jotain voi sanoa. No ehkä sitä semmoista vastuunkantaa. Mutta myös tuntuu, että realityn kautta niin meidän kaikkiin on tullut vähän semmoista, niin kuin, että jos mä otin tämän asian nyt hoitakseni, niin sitten mä vien tämän loppuun asti. Enkä niin kuin innostu jo siitä seuraavasta projektista ja sitten se edellinen vähän jää sinne jonnekin. Siis mun mielestä Vatupassilla on ollut aina aika hyvä semmoinen niin kuin maine yleisestikin niin kuin konevuokrausalalla, että on semmoinen kulttimainen maine melkein. Kunnioitetaan työntekijöitä ja se ilmapiiri on tärkeä ja kaikkea muuta. Että semmoinen kuva oli jo ennen kuin tulin tänne. Se kyllä tuntuu, että sitä kulttuuria yritetään niin kuin ainakin, no en tiedä palauttaa, mutta ainakin niin kuin ennallistaa siihen suuntaan, että oltaisiin edelleen niin kuin yhtä ja tehtäisiin yhdessä asioita ja sillä niin kuin hyvällä huumorilla ja meiningillä vielä kuitenkin. Että... Vuosi on loppujen lopuksi aika lyhyt aika saahan niin kuin kaikkea tämmöistä polkasta käyntiin ja niin, että se näkyy niin kuin ihan jokaiselle. No mitä nyt kun reality loppuu, mitä sitten tapahtuu? Loppuuko työhyvinvointiin? Sitten loppuu kaikki. Sitten loppuu. No ei tietenkään lopu. Ei sitä myöskään vuodessa korjata, että jos ne tulokset olisi sieltä jostain 0,5 noussut johonkin 8,5, niin kyllä olisi maksettu ihmisille. Että sekin täytyy muistaa. Että... Minusta hirveintä olisi se, että meillä olisi ollut nyt tässä vähän huonoja tuloksia ja sitten me oltaisiin vaan silleen, ei puhuta näistä. Puhutaan niistä positiivista asioista, niin eihän mikään parane silloin. Niin, parempaan päin. Vähän matalemmin. Niin, en mä kanssa, että ei ihan noin jyrkästi. Mäkin vähän kiinnitin huomioon, että on vähän jyrkkä kulma. Mutta parempaan päin. Hyvä tästä vielä tulla. Minä todella toivon, että tämä projekti on niin kuin jotenkin avannut muidenkin semmoista, niin kuin, että vaikka olisi lähtenyt tekemään realitya siitä omasta yrityksestä, mutta että se olisi inspiroinut vaikka siihen, että hei, puhutaan ja nostetaan niin kuin, nämä kissapöydälle niin sanotusti. Ollaan onnistuttu siinä, että kyllä meillä niinku uskalletaan nostaa kissat ja koirat ja kaikki maailman eläimet pöydälle, jos on mitä ikinä sanottavaa ja siihen on kannustettu ja se on niinku täysin ok, että nostetaan epäkohtia esille ja täysin ok, että nostetaan epävarmuuksia esille. Sitä on oikein poldattu ja tupla alleviivattu, että se on erittäin ok ja enemmän kuin toivottavaa, että ihmiset puhuu. Ei niinku tule sellaista päivää, että me ollaan niinku valmiita. Mutta ehkä se, että niinku olisi semmoinen mindsetti kaikilla, että me koko ajan parannetaan. Ja niinku, että meillä olisi parempi olla huomenna täällä töissä kuin eilen. Niinku, että se olisi se suunta aina. Niin, ja kenelle se vastuu niinku on. Ja sitten tästä videosta meistä meillä on tästä nyt sitten vastuu. Pitäisikö meidän semmoinen talkko antaa näillekin hanskat, niin jotenkin hennetään se merikontti-porukalla. Jos me autettiin, kato tässä vähän teitä, niin jos me hommaan teille rukkaset.